Savo. Ja noin Sami sieltä vaaputti ja aloitti kilpailusuorituksensa. Kuulitte ton Urvasun ääni, hän kulkee 330 metriä sekunnissa. Eli kun te kuulette koneen äänen, koneessa tapahtuvan äänen muutoksen, niin se oli tuossa Snaprollin aikana lavakäristä lähtevä ääni, joka sitten tulee vähän viivellä perässä. Ja nyt siellä sitten startattiin tuo hinu ja lähdetään tämän Samin suorituksen aikana. Tai ainakin tässä valmistellaan ennen tuon Nikulaisen boksiin siirtymistä, niin tuo hinu otetaan tuonne taivaalle, koska siinähän hinausyhdistelmä, koska siinä tarvitaan aikaa sen korkeuden saamiseen, niin vähän leikataan tuota aikaikkunaa meille positiivisempaan suuntaan, koska tuo kello 14 tuolta kolkuttelee sitten kuitenkin meidän selkärankaa. Niin löytyy myös niin sanottuja fanituotteita, eli Taitolenton SM-viikon Malmia ajatellen tehtyjä paitoja, lippiksiä. Siellä on perheen pienimmille löytyy tuota heittoliidokeita, kannattaa käydä katsomassa. On meinaan hienosti liitäviä liidokeita, joita tuolta ilmailukaupan puolelta on saatu tänne sitten myös myyntiin. Itse ostin aikoinaan sellaisen pienelle pojalleni ja se on ollut kovassa käytössä ja sille niitä on ostettu useampia vuosien varrella. Advance-luokan suoritus on myös pitempi kestoinen, eli siinä on liikkeitä hieman enemmän ja liikkeiden vaikeusaste on huomattavasti erilainen, mitä tuon Sportmanin.
ja sieltä selkälennosta vaaputukset siitä, että kilpailusuoritus on päättynyt. Tuo Nikulaisen kone, mikä siellä odottaa, niin on huomattavan eri tyylinen kone kuin tämä Obo. Siellä on Vedejevin 360 heppainen tähtimoottori. Koneen tyhjäpaino 720 kiloa. Vähän myöhemmin, kun vaatii pitemmän kiitotiematkan, että saadaan tarvittava ilmanopeus, että tuo hinu myös nousee ylöspäin. Tuossa sitten matkan aikana niin purjekonepilotin tehtävä on lentää tuota purjekonetta koko aika tuon hinuun nähden, ja niin kuin nähdään, että siellä tuuli paiskoo aika tavallakin tuota purjekonetta. Eli pitkä.